Moottori saadaan takas paikoille. Otetaan tuolta toi prikka, tuo ja laakeripesä. Voi käyttää jotain kangasta välissä, niin ei tuu turhan moottorin naarmui. Kaksi kiintoa vain taka yksi. Tapauksessa näytti, että kaksi menee aika hyvin. Sitten se nyt rupeaa menee sisemmä. Sitten tähän voi laittaa jo tässä vaiheessa tämän kiinni. Näitä ei tarvitse ton jälkeen enää vetää niin kireällä. Se pysyy jo itsessä. Lähettäkää videoita. Siinä on aika nätti linja. Suora linja.